heippa hei, teidän planerointi ja student planningin tämmöisellä minikitillä, mikä on tosi tosi kesäteemainen. Ja tämä tuttu sama kittirakenne, mikä on näkynyt nyt tässä viimeisen parin kuukauden aikana useammankin kerran. Ja kuten varmasti kaikki tietää, minä olen Student Planningin PR-tyttö. Ja Student Planning on vaihtamassa nimeään Stella Bow Sticker Co. jossain tässä ihan pian. Ja tosiaan vaihdos on melko hidas, mutta nyt uusia tarroja ruvetaan jo printtailemaan sillä uudella logolla. Lisäksi mulla on tämmönen washi-teippi, jonka mä olen saanut jostain washi-tuupista. Mä en muista, mikä sen washi-tuupin nimi oli, mutta siinä oli kaikkia tämmösiä söpöjä valeita ja vähän ehkä foilattujakin. Tuossa on tämmöstä ruusukulta foilia, mutta se ei nyt jostain syystä näkynyt tuossa videolla kauhean hyvin. Mutta niin, sellaista se välillä on, kun ei laita sitä rengasvaloa päälle, niin mikään valo ei väkisin heijasta. Hehe. Ja tuossa kitissä tuli noin päivien peittotarrat, ja totta kai mä haluan ne käyttää, koska ne on siinä, ja jos ne on tommoset tosi erikoiset, ja ne ei sovi mihinkään muuhun kittiin, niin mä yleensä sitten käytän ne, enkä jää odottelemaan, että mä voisin käyttää niitä johonkin. Ja jossain kohtaa mä kirjoitan, olisiko ehkä fudennosukekynällä tohon noi numerot. Tenkynän harjoittelu on kyllä. Mut joo, takas tähän planerointiin. Glitterisuikaleet on jotain jäämistöä Strawberry Lime Designilta. Ja ne nyt ei ehkä täydellisesti sovi tähän kittiin. Mut I'm fine with it, joten olkoot. Sivusuikaleeseen mä laitoin tommosen pienen labelin, johon mä sitten videon ulkopuolella kirjoitin, että meals tai dinners tai jotain. Mä en muista, mitä mä kirjoitin siihen. Mutta tämä on siis meidän ruokalistatrackeri. Nää helteet vaan on ihan niin pahtavia, että meillä on vähän ongelmia, kun lasten ei tee mieli lämmintä ruokaa ja meidän aikuisten ei tee mieli lämmintä ruokaa tehdä, koska hellan ääressä seisominen täällä 30 miljoonan asteen asunnossa, niin joo. Mut katsotaan, ehkä mä keksin jotain. Ja kitissä tulee 7 fullboxia, ja mä laitan noin kaikki fullboxit nyt etukäteen tohon, jotta mä saan ne tollain siksakki-kuviolla menemään. Nää ei oo missään sen kummoisemmassa järjestyksessä muuta, kuin yritin katsoa, että ei mene sinistä ja vihreitä samalle riville, vaan että menis vähän sekalaisesti tota liilaa joka toisen jotenkin, en mä tiedä. Lisäksi kitissä tulee 3 näitä 7 sydämen listoja. Yksi lista meni sivusuikaleeseen ja loput 2 listaa mä leikkelen 3 ja 2 tafan kohtiin, jotta mä voin laittaa tehtävälistoiksi niitä tonne päiville. Tämä viikko, mitä mä tässä planneroin, on nyt tämä kuluva viikko. Tää video tulee myöhässä, koska mä yritän päästä takaisin siihen semmoiseen aikatauluun. Hitaasti ja varmasti. Ainakin mä luulen, että tää tulee oikealla viikolla. Ja tää on se viikko, kun mies palasi takaisin töihin. Eli paluu arkeen 8 viikoksi ja sitten mun miehellä on vielä 1 viikko lomaa. Ja sitten alkaakin koulut ja paluu oikeasti arkeen. Näin tässä on meidän kesäloma. Ja musta tuntuu, että vaikka me ollaan paljon tehty, me ei olla tehty tarpeeksi. Mut katsotaan. Mä olen niin uupunut tästä helteestä. Täällä Suomessa on kuumempi kuin meidän Malta reissun koko reissun aikana mikään päivä ikinä. Niin tää on vähän tukahduttavaa, mutta ei valiteta. Kohta on miinus 20 astetta ja 15 metriä lunta ja sitten ei oo kivaa, mut joo. Mä en oikeastaan tässä, kun mä planneroin, tiennyt mistään suunnitelmista tälle viikolle, muuta kuin kahvimaanantain, hehe. Ja sitten noita, että videoita pitää editoida, koska mä olen niitä kyllä kuvannut. Ja nyt ne vaan odottaa, että mun mies kerkee ja jaksaa tehdä niille jotain. Ja niin, koska meillä nyt ei ole tässä viikossa oikeastaan mitään sen kummempia suunnitelmia, niin mä vaan laitoin noita laatikoita sinne tänne ja tehtävälistoja sinne tänne, jotta mä voin sitten täyttää niitä jotenkin, en tiedä mitenkään, mutta siis sillain, että näyttää siltä, että mulla on elämää.
Ja niin, joo. Lauantaille mä suunnittelin treffiltaa. Tarkoitus oli, että oltais käyty leffassa, mutta nyt tänään kun katseltiin noita näytöksiä, niin siellä salissa, mihin mä haluan mennä, on vaan Mamma Miaa, ja mä en halua mennä katsomaan Mamma Miaa, mä haluan mennä katsomaan jotain muuta, mutta niin, no, ehkä me keksitään jotain muuta kivaa. Ja torstaille on menoa, sen takia siinä on toi laatikko, se on ainut päivä, jolle nyt on tommonen ehkä meno. Se ei ole vielä varmaa, että onko menossa vai enkä ole menossa vai jätänkö vaan väliin, koska tosiaan mies on töissä ja taisi periaatteessa semmoinen meno, mikä olisi ilman lapsia, mutta mä en ehkä pysty siihen, koska mä en voi jättää 4-vuotiaasta yksin kotiin. Ja perjantaille meni tommonen vähän pidempi lista. Tajusin sen sitten sen jälkeen, kun olin leikannut, että tosiaan perjantaille voisi laittaa vähän pidemmän listan, koska perjantaina on siivouspäivä ja yritetään päästä takas aikatauluun. Sunnuntaina mä laitoin workout-tarran. Mä ehkä ensimmäistä kertaa student planningin kiteistä sen käytän. Se ei todellakaan ole mihinkään semmoiseen kummosempaan workouttiin. Se on ihan vaan, että lähdetään kävelemään ja sitten mä asetin itselleni siihen minimikilometrimäärän ja niin, jos vaikka alkaisi päästä takas siihen sellaiseen normaalimpaan rytmiin, eikä enää elä niin kuin kesälomahunningolla. Varmasti kukin tietää, mitä minä tarkoitan. Tässä mulla meni vähän tuossa lauantailla, kun mä halusin laittaa noita tarroja, mutta mä en oikein tiedä, miten mä laittaisin. Joten mä ratkaisin tämän niin, että mä laitoin pampulatarran, tai tämmöisen pampulaboksin, ja laitoin siihen ton 1/4 boksin. Ja mä laitoin ne päällekkäin tolla, ja se näytti aika sepeltä, ja mä tykkäsin, että jos mietitte, että miten voisitte koristaa teidän pikkusia bokseja, niin laittakaa tämmönen pampulaboksi sinne, se näyttää kivalta. Ja sitten mä laitan ton puoliboksin tonne siivosuikaleeseen, koska mä halusin merkata sinne ylös, että mä olen lähettämässä happy mailia tällä viikolla minun yhdelle kirjekaverilleni, joten sinne happy mail tarra. Ja sitten noi 2 trackeria meni sinne, tai ostoslista ja menolista meni sinne myöskin, ihan vaan jotta mä saan täytettyä ton siivosuikaleen ihan kokonaan. Ja perjantain puoliboksi ei todellakaan ole mikään sen kummempi, se on ihan vaan, että leffailta lasten kanssa, koska miehen ensimmäinen työviikko lomalta paluun jälkeen on varmasti ollut rankka, niin ehkä sillekin ihan kiva sit vaan chillata ilta sen kummemmin tekemättä mitään. Nyt mä laitan sivut takas tonne plannerin sisälle, ja tää oli viimeinen viikko tässä viikossa, seuraava viikko korkkaantuu sittenkin seuraavalla viikolla ja siitä jatkuu sitten 4 viikkoa vielä ennen kuin siirryn personaaliin. Tässä nyt näkyy, että miltä toi mun viikko kokonaisuudessaan näyttää ja mä yritin vielä tuota foilia vähän näyttää, mutta se ei nyt jostain syystä ottanut tuolle kameralle kauhean hyvin. Tässä on vielä tarrat, mitä jäi. Niitä ei hirveästi jäänyt. Yksi tyhjä arkikin tuli. Kiitos seurasta. Nähdään taas. Heippa!